Hei, minä olen Outi Kähkönen ja kerron sinulle, kuinka voit käyttää arviointimatriisia Moodlessa tehtävätyökalun yhteydessä. Aloitetaan tuosta matriisin käyttöönotosta ensinnäkin. Eli mielellään sulla on jo valmiina mietittynä tällainen arviointimatriisi, jossa on tällaisia kohtia, joita arvioidaan. Tämä on Degree Program in Tourism prosessiarvioinnista. Ja sitten sinne on vielä nämä eri tasot määritelty. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että tehdään tuolla Moodlen puolella työtilan palautuslaatikko. Eli laitetaan ensiksi muokkaustila päälle. Lisään aktiviteetin ja sehän on nimeltään tehtävä. Ja tämä nyt on kokeilu. Ja nyt en rupea tekemään näitä kaikkia muutoksia tänne, mutta tuonne arviointiin määrittelen, että kyseessä on arviointimenetelmä, arviointimatriisi. Ja nyt mä en katsonut tarkkaan tuosta matriisista, että kuinkahan monta pistettä sieltä tulisi maksimissaan, taikka käytänkö asteikkoa. Eli nämä pystyy sitten erikseen kyllä määrittelemään ja mikä on hyväksymisraja. Mutta sitten täältä voi vielä vaiheistaa arvioinnin tuolta kohti. Eli jos on monta opettajaa arvioimassa, niin kannattaa vaiheistaa, jotta jos on vain yksi opettaja arvioinut, niin silloin pääsisi opiskelijat katsomaan jo sen kesken olevan arvioinnin. Ja sitten palaan tänne työtilaan. Nyt siellä vielä ei ole määritelty, että mitä matriisia minä käytän, joten klikkaan tuosta tuon meidän tehtävän ja otan täältä asetuksista auki edistynyt arviointi ja sieltä määritä arviointimatriisi. Minä voin aloittaa aivan uudesta, taikka sitten voin luoda arviointimatriisin mallista. Sieltä löytyy jo muidenkin tekemiä plus sitten vaikkapa omat arviointimatriisit. Täällä on jotain jo tehnyt, mutta lähdetään liikkeelle siitä, että tehdään ihan alusta pitäen. Eli määrittele uusi arviointimatriisi. Ja tämä voisi olla Lovo-kokeilu nimeltään. Minä en jätä tätä tänne. Ja täältä lähdetään katsomaan, että mikä se on se arviointikriteeri ja mitkä ne on ne osaamistasot ja kuinka monta sieltä kustakin kohdasta saa pisteitä. Laitan tuosta lisää. Eli tuolta ihan klikkaan vaan päältä. Arviointikriteerien muokkaus. Ja otan tuosta nyt tuon PDF:n auki. Eli Participation and Commitment to the Teamwork Process oli yhtenä aiheena, niin ihan copy-pastaan sen tänne. Seuraava kohta. Tähän kannattaa laittaa tämmöinen, jossa on 0 pistettä, koska muuten tämä herjaa. Nyt tuossa meidän matriisissa ei ollut tuota tasoa määritelty, mutta sitten täällä on 1 piste, se olisi toi satisfactory. Ja tämän voisi laittaa 3 tämän hyvä tason.
Eli näiden ei tarvitse olla perättäisiä lukuja. Ja sitten tuonne vielä 5 viimeiseen. Ja, tappas. Noin. Ja sitten lisätään seuraava taso sinne ja samalla tavalla täydennetään. Sitten kun olen kopioinut tuon koko matriisin tänne, niin katsotaan, että täpät ovat oikeilla kohdillaan. Jättäisin ehdottomasti täpään tuohon kohtaan, että arvioija saa lisätä sanallista palautetta kuhunkin arviointikriteeriin. Ja näytetään sanalliset kommentit arvioitaville opiskelijoille. Yleensä jätän kyllä kaikki nämä paikoille. Ja sitten tallennan arviointimatriisin valmiiksi käyttöön. Arviointitason kuvaus ei voi olla tyhjä. Siinä on hieno kuvaus nyt. Näytän seuraavaksi, kuinka Outi oppilas, minun mallioppilaani, käyttää tätä palautuslaatikkoa. Eli häntä on pyydetty käyttämään tätä samaa matriisia itsearviointiin, ja hän tähän esimerkiksi PDF:ään tai Wordiin, miten haluaa, niin hän merkkaa, että mitäs mieltä hän nyt on ollutkaan tästä osaamisestaan. Tämä nyt on PDF, niin mä tähän nyt kirjoittele opiskelijan muita kommentteja. Mutta hän nyt lataa tämän sinne arviointilaatikkoon, joka ei vielä näkynyt, kun minä sen just tein. Eli täällä on tämä kokeilu. Ja täältä hän jo näkee, että arviointikriteerit ovat nämä ja tällaisen matriisin sinne minä ehdin laittaa. Ja palautetaanpas hänen työnsä. Noin hän on palauttanut Process Assessment-nimisen PDF:n tänne palautuslaatikkoon. Ja jää odottelemaan arviointia. Ja mennään takaisin tuonne opettajan puolelle. Ja hän on innokkaana ja ootellut niitä palautuksia. Ja siellä näkyy 1. Odottelee arviointia. Ja tässä nyt uudessa näkymässähän PDF näkyy tässä ihan vierellä, niin ihan tuohon tavalliseen palautelaatikkoonkin on kiva kirjoitella. Ja tästä nyt pystyy ihan seurailemaan, että mitä se opiskelija on laittanut ja mitäs minä itse antaisin hänelle viestiksi. Ja täältä vaan klikkaa. Tuo on 3 pistettä mun mielestä ja sitten laitan tänne perusteluja. Jos on useita arvioijia, niin kannattaa aina yhden opettajan arvioida tämmöinen yksi rivi, tai ettei moni ole arvioimassa, koska tästä kun klikkaa uudelleen, vaikka toinen opettaja, niin se entinen häipyy näkyvistä. Nämä sanalliset kyllä jäävät näkyviin. No, niin pieni tämä mun näkymä, ettei meinaa näkyä. Ja tallennan muutokset. Arvosana ja palautemuutokset tallennettiin. Tuolta voi tuon täpän ottaa pois, että ilmoita opiskelijalle, ettei hän turhaan ole sitä koko ajan katsomassa. Tämä näyttää nyt, että siellä oli 2 sivua, mutta sinne toiselle sivulle en tehnyt nyt mitään muutoksia, niin ei katsottu sitä, mutta kannattaa huomata, että tässä näkee yhden PDF-sivun kerrallaan. Opettajahan pystyy tekemään myös tänne annotaatioita, niin merkitsemään
muutoksia, kun sellainen on sallittu. Ja nyt mä en tarkistanut niitä pistekriteereitä, mutta täältä näkee sitten suoraan, että mikä se opiskelijan arvosana on niiden määritteiden mukaan. Nyt vielä, joo. Eli täällä sanotaan myös arviointivaihe, ja tämä nyt sanoo ei arvioitu, koska minä en siellä palautuksessa merkannut, että se on vaiheessa tai valmis. Ja huomatkaa, että jos te laitatte tuon arviointivaiheen aktiiviseksi, niin viimeisen arvioijan täytyy julkaista se arviointi. Muuten opiskelija ei sitä näkyviin saa. Siinäpä se.